Oli, oli. Kyllä se siis, kyllä palautu. Ihan samanlainen olo kuin eilisen kisan jälkeen. Joo. Palautu. Nyt mä haluan vähän kokeilla tämmöset oikeet enduropyörää tän oikeisiin enduromaastoihin. Niin, kunnon pyörää. Tässä on tuppi on kyllä ihan... Ei tämmösiä voi kyllä. Mitä tupissa on vika? Nää kuuluu sulle, on niinku sormia vasten. No monen voi olla vähän väärää suuntaan. Sillä on niin väli. Niissä on niinku sellainen idea, että se... Ei, mutta menikö se rissa solomuun vai? Vaikö se mennyt vaan kun? Eikö toi ohjuri on niin vinos, että se painaa ne pois? No he. Enäpä nyt ne rupia tuota moittimaan, kun on just kuvaus päällä. Täällä on, kato. Se on väärin käytetty. Tähän se jäi se sormi, kun mä etsin puu vastaan. Näkö tää vihje.